Arto Lindholm tässä terve. Nyt tehdään WebPropol-ohjelmalla ammattimainen sähköinen kysely. Ja nimenomaan tutkimuskysely, jos tehdään esimerkiksi työpaikan sisäiseen käyttöön, niin se kysely voi olla minkälainen hyvänsä, melkein ainakin, mutta tutkimuskäytössä on vähän kovemmat vaatimukset. Ja nyt ensin aloitetaan siitä, että miten tuonne kirjaudutaan, ja laitan tuossa näytön jakoon. Niin meillä Humakissa henkilökunta ja opiskelijat kirjautuu esimerkiksi PEPissä olevan linkin kautta, eli valitsen tuossa työkalut, yleiset työkalut ja sieltä sitten WebPropolin. Eli tämähän ei ole ilmainen ohjelma, vaan tarvitaan tuo korkeakoulun maksama lisenssi ja sen takia hakakirjautumisen kautta mennään. Nyt tuota hakakirjautumista ei tässä tullut, koska se oli mulla välimuistissa valmiina. Ja avautuva ikkuna on 2.0-versio, se on vanhentunut. Otetaan 3.0-versio, joka on uudempi, kätevämpi ja monipuolisempi. Ja siinä päästiin tuolta ylhäällä olevasta palkista, jossa luki 3.0-versioon. Tämä lähtee liikkeelle painamalla luo uusi kysely. Ja annetaan tälle tallennusnimi. Ja annan nyt tässä tapauksessa tallennusnimeksi Tapulikaupungin vapaa-ajan palvelut, koska olen tästä aihepiiristä tekemässä tutkimusta ja saadaan vähän niin kuin kaksi kärpästä yhdellä iskulla. Vapaa-ajan palvelut, noin luo kysely. Oranssilla nappulalla aina pääsee eteenpäin tässä ohjelmassa. Ja samalla ohjelma myös tallentaa siihen asti tehdyt asiat, eli ei tarvitse pelätä, että tämä kysely jonnekin katoaisi, kun vaan muistaa, että millä nimellä sen on tallentanut. Kyselythän löytyy sitten tuolta kohdasta kyselyt sillä nimellä, kuin on sen tallentanut. Ja otetaan ensimmäinen kysymys, ja se on yksinkertaisimmillaan tyyppi ja valinta, ja tarkoittaa sitä, että tutkimukseen osallistuva voi valita vain yhden vaihtoehdon. Ja kysytään ensimmäiseksi sukupuolta, ja kirjoitan sen nyt muotoa, että mikä on sukupuolenne. Sen voi kysyä lyhyestikin sukupuoli ja kysymysmerkki perään. Ja sitten vaihtoehdot tuonne alle, nainen, painan enteriä, sitten mies, painan enteriä ja muu. Ja sukupuoltahan nykyään yleensä kysytään näin ja on korrektia kysyä juuri näin. Ja sieltä WebPropol ilmoittaakin heti, että kysymys on tallennettu onnistuneesti. Ja sitten mennäänpäs tuosta takaisin. Eli mennään tuonne esikatseluun ja katsotaan, miten tuo ensimmäisen kysymyksen muodostaminen onnistui. Ja se näyttää oikein hyvältä. Ja esikatselun voi silloin aina sulkea. Näin. No niin. Otetaan sitten seuraava kysymys ja painan taas tuota kysymysnappulaa. Otetaan tällä kertaa pudotusvalikko. Ja hetkinen. Kysymys ja pudotusvalikko. Ja näin, ja kysytään, että mikä on, kysytään nyt vaikka ikänne. Voi kysyä myös syntymävuotta, jos sitten aikoo analysoida tätä tilasto-ohjelmalla tai taulukkolaskentaohjelmalla, koska niissä voi helposti muuttaa syntymävuoden iäksi, mutta tällä WebPropol-ohjelmallahan se ei niin kätevästi onnistu. Ja otetaan tuolta lisää tai muokkaa useita vaihtoehtoja. Nyt kuitenkin iäksi on aika paljon niitä vaihtoehtoja, niin jos mä nyt rupesin kirjoittamaan niitä, niin se pitäisi tehdä näin, että 18, jos aloitetaan täysikäisistä, 19, 20 ja niin edelleen.
Mutta mä teen nyt ton numerosarjan kuitenkin Excel-ohjelmalla, niin tulee samalla sekin näytettyä. Eli otan tuolta, laitetaan Excel-ohjelma jakoon, kas näin, ja sieltä mä laitan tämän numerosarjan näin, että 18, 19, otan ne alueeksi, niin Excel tietää, että mä oon tekemässä numerosarjaa, ja otan tuosta oikeasta alakulmassa olevasta valintakahvasta kiinni ja vedän alaspäin. Vedetään sitä nyt tuonne 99 vaikkapa asti, eli 99 ikävuotta, ja Ctrl-C:llä kopioin ja palataanpa sitten tuonne WebPropol-ohjelmaan ja tuon kysymykseen. Kas näin, ja sitten liimaan nuo vaihtoehdot tähän ohjelmaan ja painan tuota käytän nappulaa, eli oranssia nappulaa, niin silloin päästään eteenpäin. Ja esikatselusta voidaan katsoa, että mitä tulinkaan tehneeksi, ja täällä on tämä pudotusvalikko, jossa nuo iät sitten on ihan korrektisti. Otetaan seuraava kysymys ja katsotaan siinä, että millä tavalla tehdään WebPropolissa hyppykysymys. Ja otan tuon valintakysymyksen taas, eli siis kysymys ja valinta, ja kysytään näin, että oletteko, tai nyt tässä joskus kysymyksessä joutuu vähän selittämään. Nyt mun tarkoitukseni on kysyä, että oletteko kuulleet Helsingin mallista. Ja nyt kukaanhan ei tietenkään tiedä, mikä Helsingin malli on, joten se on ensin kerrottava, että Helsingin malli on, tai Helsingin mallissa taidetoimijat tekevät taidetta yhdessä lähiöiden asukkaiden kanssa. Ja sitten mä kysyn, että oletteko kuulleet tällaisesta Helsingin mallista. Ja otetaan tuolta tällä kertaa suoraan tämä lisää ja muokkaa useita vaihtoehtoja. Mä voisin kirjoittaa ne suoraan tuohon allekin samalla tavalla kuin se mies, nainen, muu. Mutta mä otin nyt tämän vaihtoehdon, koska tämä on tavallaan kätevämpi, sinne väliin on helpompi laittaa näitä vaihtoehtoja ja muuttaa niiden järjestystä. Ja nyt mä kirjoitan tuohon vaikka, että Facebookista Koillis Helsingin Sanomista. Tämä ei tullutkaan vielä. Ensin me kysyttiin vaan, että oletko kuullut Helsingin mallista. Niin tässä vaiheessa kirjoitetaan, että nämä vaihtoehdot on tietenkin niin, että olen kuullut ja en ole kuullut. Menin tuossa jo asioiden edelle. No niin, olen kuullut, en ole kuullut, ja sitten painetaan oranssia nappulaa. Ja sitten tehdään seuraava kysymys. Otetaan tuolta kysymys ja valitaan tällä kertaa vaihtoehdoksi tämä monivalinta, koska nyt tutkimukseen osallistua voi valita useita vaihtoehtoja. Ja otan tuosta lisää tai muokkaa useita vaihtoehtoja. No. Otetaanpas uusiksi, ei ollut tallentunut, eli kysymys ja monivalinta, kas näin, ja siitä sitten lisää ja muokkaa useita vaihtoehtoja. Ja laitan nyt ne vaihtoehdot tällä kertaa tähän ensin. No, tietysti
ehkä loogisempaa olisi kysyä ensin ja sitten laittaa vaihtoehdot. Niin laitetaan tuo kysymys ensin. Ja kysymys olisi, että mistä olette kuullut Helsingin mallista? Ja sitten otetaan tuo lisää tai muokkaa useita vaihtoehtoja ja laitetaan tänne vaihtoehdot Facebookista. Tähän kannattaa laittaa vain ne vaihtoehdot, jotka on mahdollisia. Koillis, eli ne, missä on tästä Helsingin mallista tuolla puhuttu. Koillis-Helsingin uutisista, Helsingin Sanomista, jos on jotain ylimääräistä, otetaan veke. Ja vaikka 4. vaihtoehto ystävältä tai tuttavalta. Kas noin. Otetaan vielä yksi näin, että voi olla myös muualta mistä. Okei, mä painan oranssia nappulaa, nyt on kysymys tallennettu. Ja meillä on tuo vaihtoehto muualta mistä, niin sinne pitää lisätä sitten tekstikenttää, että pystyy kirjoittamaan, että mistä muualta. Ja tuossa on tuo ensimmäinen vaihtoehto, on tuo kynän symboli, jossa lukee liitä tekstikenttä. Ja käyn ruksaamassa tuon lisää tekstikenttä. Olettamus tuossa on 25 kirjainta ja se yleensä riittää ihan hyvin. Kas noin, nyt meillä on tämä kysymys valmiina, mutta nyt meillä on se, että nythän tämä 4. kysymyksessä ei ole mitään järkeä niiden vastaan, jotka eivät ole kuulleet. Ei olisi hölmöä, että en ole kuullut ja sitten seuraava kysymys olisi, että mistä olette kuulleet. Eli tehdään tästä hyppykysymys, eli tästä edellisestä. Ja se tapahtuu niin, että mä klikkaan tätä kysymystä, otan sen alueeksi ja sitten siellä on tämmöinen haravan kuva tai mikä pirun harava toi nyt onkaan. Mutta joo, tuommoinen harava symbolia, joka symboloi tuota hyppäämistä jollakin tavalla. Ja muodostetaan tähän sääntö, eli kysymyksen tai vaihtoehdon sääntö. Ja otetaan se nimenomaan tuohon en ole kuullut ja lisää uusi sääntö. Ja jos vaihtoehto on valittu, niin valitaan sieltä tämä, että ei vaan siis me valitaan nimenomaan, odottakas nyt, en ole kuullut. Joo, mietitään nyt tämän. Jos vaihtoehto on valittu, niin silloin me piilotetaan kysymyksiä. Eikä nimenomaan näin, että se pitäisi olla niin, että ei ole kuullut, en ole kuullut. Joo, näin. En ole kuullut, niin silloin jos tämä vaihtoehto on valittu, niin sitten piilotetaan kysymyksiä ja valitaan se kysymys, joka piilotetaan. Ja täältä siis valitaan silloin tämä, että mistä on kuullut ja se piilotetaan, painetaan oranssia tallennan nappulaa. Tuot joutuu näköjään hetken aikaa vähän miettimään, ettei tule mokattua ja tarkistetaan esikatselusta, että meni oikein. Eli nyt mä valitsen tuon esikatselun ja nyt kokeillaan niin, että nyt näkyy ensin niin kuin näkyy kaikki nämä ja sitten valitaan täältä, että en ole kuullut, niin sitten katoaa näkyvistä tuo seuraava kysymys, eli meni ihan oikein ja voidaan sulkea esikatseluversio.
Jees. Otetaan sitten tässä vaiheessa sellainen, että tutkimuskyselyssä pitää myös käyttää väliotsikoita. Eli kysymykset ei voi olla semmoinen kysymysjono, ja siis vaan niin kuin liuta kysymyksiä, sellainen ei vetele, vaan ne pitää ryhmitellä näiden tutkimuskysymysten mukaan, tutkimuskysymysten ja taustakysymysten mukaan. Eli se tarkoittaa siis sitä, että se, joka osallistuu tähän tutkimukseen, niin hänen pitää ymmärtää niistä väliotsikoista, että miksi häneltä kysytään juuri näitä kysymyksiä nyt. Ei yleensä tutkimuksessa on 2-3 tutkimuskysymystä, niin ne väliotsikot tehdään näiden tutkimuskysymysten mukaan, ja sitten sen alla olevilla konkreettisilla kysymyksillä ratkaistaan tämä tutkimuskysymys. Ja näiden tutkimuskysymysten lisäksi meillä tulee olla taustakysymyksiä, joilla taas selitetään näitä itse tutkimuskysymyksiä. Eli nämä taustakysymykset on niin kuin selittäviä tekijöitä. Ja nytkin mä lisään tänne sitten näin, että kun täällä on tämmöinen kohta, kun lisää tekstiä tai kuvia, niin mä lisään tekstiä, näin, ja laitan siihen, että taustakysymykset. Ja tuolta rattaan kuvasta saa lisää vaihtoehtoja. Ja valitsen tuon, että näytä teksti väliotsikkona, jolloin se muotoilee automaattisesti, tai siis WebPropol muotoilee automaattisesti tuon taustakysymykset väliotsikon muotoon, näyttää väliotsikolta. Se on kuitenkin nyt väärässä paikassa, niin mä käyn vielä siirtämässä sen oikeaan paikkaan, eli tuolla vasemmassa marginaalissa valitsen tuon taustakysymykset ja sitten siirrän sen ennen ensimmäistä kysymystä, sinnehän se kuuluu, eli ennen tuota kysymystä, mikä on sukupuolenne, ja nyt se olisi sitten siellä, ja katsotaan vielä esikatseluversiosta, ja siellähän se näyttää olevan, ja näyttää ihan hyvältä. Okei, sitten me voitaisiin mennä takaisin tuonne kysymyksiin, ja otetaan seuraavaksi vaikka varsinainen tutkimuskysymys, ja se koskisi nyt tätä vapaa-ajan palveluita täällä, niiden tai tapulikaupunkilaisten näkemyksiä oman kaupunginosansa vapaa-ajan palveluista. Ja käytetään siinä kysymystyyppinä matriisia, ja tämä matriisi on nyt, niin kuin, siis tutkimuskielessä puhutaan niin kuin Likert-tyyppisistä, herra Likertin mukaan, Likert-tyyppisistä kysymyksistä, joka on asenneväittämiä. Ja silloin valitaan tämä matriisi, kun me halutaan Likert-tyyppisiä asenneväittämiä. Ja näissä Likert-kysymyksissä se asteikko menee niin, että se on esimerkiksi 4-portainen, se voi olla 5-portainenkin, mutta 4-portaisessa menee niin, että täysin samaa mieltä, jokseenkin samaa mieltä, jokseenkin eri mieltä, täysin eri mieltä. Ja silloin siinä on se ajatus, että näiden vaihtoehtojen välit on yhtä suuria, jolloin niistä pystytään laskemaan keskiarvoja ja muita keskilukuja. Okei, eli siis matriisiin mentiin, ja nyt tämä kysymys tässä matriisissa on, että se ei oikeastaan kysymys, vaan se on kehoitus, eli valitkaa mielipidettänne parhaiten kuvaava vaihtoehto. Ja nyt mä otan täältä lisää tai muokkaa rivejä ja sarakkeita. Ja en käytä tuota numeerista matriisia 1-5, koska se näyttää vähän niin kuin ikään kuin lapselliselta. On parempi laittaa ne vaihtoehdot niin kuin auki kirjoitettuna näkyviin. Ja
nyt valitsin siis tuo käytä muita arvoja, otin tästä ne 1-5 pois ja laitetaan sinne vaihtoehdot täysin samaa mieltä jokseenkin, samaa mieltä jokseenkin, eri mieltä ja täysin eri mieltä. Tämä asteikkohan voi olla toisen tyyppinenkin, siis Likert-asteikko voi olla toisen tyyppinenkin, eli esimerkiksi niin, että erittäin paljon, melko vähän, erittäin vähän ja muitakin. Se riippuu niin kuin siitä kysymyksestä, miten me kysytään sitä, niin sitten tuo asteikko. Mutta siinä on sama idea, eli se 4 porrasta ja samat välimatkat portailla. Ja sitten näihin riveille tulee ne itse asenneväittämät. Ja mä laittaisin nyt tähän vaikka näin, että Tapulikaupungissa on riittävästi kulttuuritapahtumia. Sitten monastihan niin kuin mielletään, että taide- tai kulttuuritapahtumat ei kuulu just mulle, niin laitetaan sitten tällainen väittämä. Kenelle ne oikeastaan kuuluu? Tapulikaupungin, tai siis laitetaan näin, että taidetapahtumat on tarkoitettu toisenlaisille ihmisille kuin minulle. Ja vaikka tässä menee tuon toiselle riville, niin se uusi kysymys tai uusi väittämä tulee vasta sitten, kun mä painan enteriä. Laitetaan tuossa vaikka, että Tapulikaupunki. Tai vaikka niin, että mitä sinne halutaan. Laitetaan vaikka sellainen väittämä, että haluaisin Tapulikaupunkiin mieluummin liikuntatapahtumia kuin kulttuuritapahtumia. No joo, sitten näitä väittämiä ajan säästämiseksi, niin näitä väittämiä kirjoitan nyt vain 3, mutta niitähän kannattaa kirjoittaa sinne just niin paljon kuin tarvitaan, koska näihin on erittäin nopea vastata. Katsotaan tuolta esikatselusta vaikka. Eli painan nyt tuosta oranssia nappulaa, jolloin päästään aina eteenpäin, ja esikatselusta on syytä katsoa, mitä tuli tehtyä ja mille tuo näyttää. Eli näyttää päällisin puolin ihan hyvältä, ja Tapulikaupungissa on riittävästi kulttuuritapahtumia. Itse entisenä tapulilaisena vastaan tähän, että olisin tuosta kyllä täysin eri mieltä. Taidetapahtumat on tarkoitettu toisenlaisille ihmisille kuin minulle. No, saattaahan se olla. Haluaisin Tapulikaupunkiin mieluummin liikuntatapahtumia kuin kulttuuritapahtumia. Ehkä mä olisin kuitenkin eri mieltä. No joo, noin. Jees. Eli tuosta, kun tuo asteikko on aina sama, niin silloin on aina nopea vastata. No joo, mennään eteenpäin ja otetaan sitten seuraava kysymystyyppi. Ja otetaan siitä vaikka tuo positiosta. Niin joskus tarvitaan tätä positiotyyppistä kysymystä. Eli positio perustuu taas, kun tuo oli Likertin asteikko, niin positio perustuu Osgoodin asteikkoon, herra Osgoodin mukaan. Ja Osgoodin asteikolla mitataan mielikuvia. Ja nyt ne mielikuvia mitataan adjektiivipareilla. Eli siis tyyliin, että kaunis, ruma, ja sitten laitetaan sitä Tapulikaupunkia tällä asteikolla jompaan kumpaan päähän. Tai sitten keskelle, että se on niin kuin suurin piirtein kaunis ja ruma. Tämä on vähän samantyyppinen kuin Likert-asteikko, mutta tällä mitataan mieluummin
mieluummin pelkkiä mielikuvia kuin faktoja. No joo, laitetaan tähän näin, että valitse, kysytään nyt suoraan mielikuvaasi parhaiten kuvaava numero. Tai vaihtoehto. Nyt tätä valitettavasti joutuu vähän pidemmästi selittämään. Ajan säästämiseksi en nyt kirjoita tuohon, mutta sitten varsinaisessa kyselyssä kirjoittaisin niin, että mitä pienempi numero, sen paremmin vasemmanpuoleinen adjektiivi kuvaa mielipidettäsi, ja mitä suurempi numero, sen paremmin oikeanpuoleinen adjektiivi kuvaa mielipidettäsi, tai heijastelee mielikuvaasi. Ja nyt mä valitsen taas niin kuin lisää muokkaa sarakkeita sen takia, että mä en käyttäisi nyt tässä 1-5 asteikkoa, vaan Osgood-asteikkoa yleensä 1-7, ja sen takia lisään tuonne 2 numeroa niin, että tuo nelonenhan on silloin niin kuin puolivälissä. Ja sitten täällä on 2 laatikkoa, niin vasemman puolelle laitetaan 1 adjektiivi ja oikean puolelle laitetaan sen vastakohta. Eli niin, nyt tämä vielä tähän alkuun pitäisi selittää, että nämä kaikki kysymykset koskevat nimenomaan mielikuvia Tapulikaupungista, niin silloin me ei tarvitse niin täällä vaihtoehdoissa enää sitä Tapulikaupunkia toista. Ja laitetaan tähän väittämiin, että vaikkapa turvallinen, sen vastakohta on turvaton, on vaikka viihtyisä, toiselle puolelle epäviihtyisä, on vaikka arvostettu. Siinä onkin jo vähän miettimistä, että mikä sen vastakohta on. Jos me laitetaan arvoton, niin se nyt tuntuu jo vähän liian radikaalille. Mä laittaisin ehkä niin kuin vähäarvoinen. Aika vaikeita joskus nämä. Sitten vaikka tapahtuma rikas, ja olisiko tapahtuma, onko tämäkin vähän huonoa suomea, mutta nyt siitä heti ainakaan keksi parempaa. Ja näin, ja tässä sama juttu, että näitä nyt voi olla kohtuullinen määrä, näitä adjektiivipareja. Ja oranssia nappulaa painamalla päästään eteenpäin, ja esikatselusta voidaan tsekata, että minkälainen tästä tuli. Ja joo, siis selite on nyt siis vielä vaiheessa, mutta muuten tämä niin kuin tuntuisi toimivan. Mä en itse ole tuota Osgood-asteikkoa käyttänyt varsinaisissa tutkimuksissa kuin oikeastaan yhden kerran. Silloin se kokemus siitä oli vähän se huononlainen, mutta on monissa tutkimuksissa sitä kuitenkin näkee käytettävän. Likert-asteikko on sen sijaan sellainen tutkijan perusasteikko, eli sitä yleensä käytetään aina, lähes aina ainakin. No joo, otetaan seuraava kysymystyyppi, ja se olisi avoin kysymys. Ja avoimia kysymyksiä tarvitaan yleensä tutkimukseen aina, koska se tarkoittaa siis sitä, että tutkimuksen osallistunut voi omin sanoin kirjoittaa tähän. Ja laitetaan nyt tähän vaikka tämmöinen pyyntö, että kuvaile lyhyesti, minkälainen Tapulikaupunki mielestäsi on. Ollaan myös johdonmukaisia tämän sinuttelun ja teitittelyn suhteen. Mä en yleensä teitittele ketään, mutta tutkimuksissa tekee mieli teititellä.
niin laitetaan nyt sitten näin, että kuvailkaa. Tähän voisi myös lisätä, että kuvailkaa omin sanoin. Tietenkin se on omin sanoin, mutta kuitenkin mä ehkä lisäisin tuohon. Eli kuvailkaa omin sanoin, ja sitten on lyhyestikin voi ottaa pois, koska sehän on vaan parempi, jos kuvailee pitkästi. Kuvailkaa omin sanoin, minkälainen Tapulikaupunki mielestänne on. Ja totuttuun tapaan kävisin taas esikatselussa katsomassa, että mille tuo näyttää. Onko tuo laatikko sopivan kokoinen vai pitäisikö sitä pienentää tai suurentaa. Se itse asiassa näyttää aika sopivalta tuommoisenaan. Ja otetaan vielä tähän yksi asia, joka on jonkin verran kyseenalainen, on yhteystietolomake. Eli tutkimuksessa ei kysytä yhteystietoja sen takia, että voitaisiin lähettää heille mainoksia, tai eikä edes niin, että pyydetään liittymään jollekin sähköposti- eli roskapostilistalle, mutta yhteystietolomake tulisi kysymykseen siinä tapauksessa, että tähän tutkimukseen osallistuminen mahdollistaa palkinnon saamisen. Sen ongelma on siinä, että sit menetetään tämän kyselyn anonymiteetti. Ja kyselylomake on tällainen, ja taas mä painaisin tässä lisää tai muokkaa useita vastausvaihtoehtoja, koska täällä on muun muassa tällaisia valmiiksi kuin faksi. Me tuskin halutaan tänne enää faksivaihtoehtoa. Ja tuskinpa näitä, jos tavallinen ihminen vastaa tähän, niin ei tarvita myöskään yrityksiä eikä osastoja. Ja puhelin ja matkapuhelinkin tuntuu aika hassulle tänä päivänä. Eikä me nyt tässä tapauksessa tarvita myöskään tuota maata, joten jätetään nuo loput vaihtoehdot tuonne. Ja nyt meillä on siellä yhteystietolomake, ja sillä sitten tässä kysymyksessä nyt sitten muovaisi sen niin, en rupea nyt sitä kirjoittamaan tuohon, mutta esimerkiksi niin, että jos haluatte osallistua arvontaan, niin täyttäkää oheinen yhteystietolomake. Ja sitten siihen olisi syytä sitten lisätä muuten, että yhteystietolomaketta ei käytetä mihinkään muuhun tarkoitukseen kuin palkinnon arpomiseen. Ja sitten on myöskin syytä varmistaa, että sitä ei käytetä mihinkään muuhun tarkoitukseen. No joo, nyt tähän sitten tulisi lisää myös väliotsikoita, eli siinä vaiheessa, kun ne taustatiedot loppu ja aloitettiin kysymään varsinaisia tutkimuskysymyksiä, niin sitten olisi syytä laittaa sinne myöskin väliotsikko, ja laitetaan sinne ainakin yksi väliotsikko, ja olkoon se vaikka nyt niin, että siis siellä oli 2 erityyppistä asiaa, eli näkemyksiä niistä taidetapahtumista tai Helsingin mallista, ja sitten oli näkemyksiä itse Tapulikaupungista, ja voisiko olla tuon vaikka, että mielikuvat Tapulikaupungista. Ja tätä voi sitten kysyä useammallakin kysymyksellä kuin sillä yhdellä kysymyksellä, mikä meillä nyt tässä tällä hetkellä oli. Ja taas valitsen sen tuolta väliotsikoksi nuo asetukset. Ja sitten, että täältähän sitten taas pystyttiin siirtämään se oikeaan paikkaan. Tätä siirtämistä voi tehdä 2 tavalla, eli siis täältä voi ottaa niin kuin raahaamalla täältä itse kyselyssä kiinni,
kiinni tuon kysymykseen ja siirtää sen toiseen paikkaan, tai tekstin voi myös ottaa ja siirtää toiseen paikkaan. Tai sitten se voi tehdä täällä vasemmassa marginaalissa niin valitsemalla ja sitten painamalla tuota siirrän nappulaa. Mä otan tuon ensin mainitun tavan nyt tässä tapauksessa käyttöön ja siirrän tämän otsikon tuohon oikeaan kohtaan. Tämä nyt niin kuin huomataan, niin ei ollut välttämättä niin kuin ehkä kauhean kätevää, koska se meni heti väärään paikkaan, niin mä nyt sitten käyn sen kuitenkin siirtymässä täältä vasemmasta marginaalista ja laitan sen ennen kysymystä. Valitkaa mielipidettänne parhaiten kuvaava vaihtoehto ja painan siirrän nappulaa. Okei, nyt meillä on sinänsä kysely niin kuin valmis. Toki siellä oli ne muotoilut, mitkä jäi kirjoittamatta, ja meillä on myöskin liian vähän kysymyksiä varsinaisiksi tutkimuskysymyksiksi. Mutta tässä olisi nyt tämä runko kuitenkin olemassa. Ja sitten kun me ollaan saatu tämä kysely täysin valmiiksi, niin voidaan mennä tähän kohtaan muokkaa. Tämä muokkaaminen tarkoittaa sitä, että me voidaan muokata sekä ulkoasua että asetuksia. Ja aloitetaan nyt näistä asetuksista. Ja täällä on esimerkiksi mahdollista, että tallenna ja jatka myöhemmin. Tämä nyt on vähän kyseenalaista, että kannattaako sitä käyttää. Että jos se kysely on hirveän työläs kysely, niin sitten ehkä laittaisin tähän tallenna ja jatka myöhemmin -nappulan. Ja sitten täältä voi valita, että salli vastaajien tallentaa ja jatkaa myöhemmin. Ja tätä nyt ei varmasti kannata laittaa jokaisen kysymyksen jälkeen, mutta jos se nyt laittaisi vaikka näin, että ottaisi tuon muokkaa ja sitten valitsisi vaikka jonkun kysymyksen, että minkä kysymyksen jälkeen voisi vaikka tuolla puolessa välissä laittaa tuonne mahdollisuuden tallenna ja jatka myöhemmin. Mutta normaalisti tai yleensä tätä nyt ei käytetä. Että se kysely täytetään yhdellä kertaa ja harvemmin nettiyhteydet niin pätkäsee, että tuon menettää tuon vastauksen. Mutta sitten tärkeämpi olisi tämä anonymiteetti. Ja nythän tämä ei tarkkaan ottaen, kun meillä on se yhteystietolomake, niin tämä ei ole koskaan niin kuin täysin anonyymi. Et jos tämä kysymys on arkaluontoinen, vähänkin arkaluontoinen, niin sitä yhteystietolomaketta ei sinne kannata laittaa. Ja sen lisäksi täältä pitää käydä erikseen valitsemassa, että kerää kyselyn vastaukset anonyymisti. Tätä ei tarvitse käyttää siinä tapauksessa, että me käytetään julkista linkkiä, koska julkinen linkki on aina anonyymi, koska silloinhan me ei tiedä, että kaikille on sama linkki, että kuka on vastannut millä tavalla. Mutta jos me kerätään sähköpostikyselyllä tai mobiilikyselyllä, niin silloin me nähdään, että kuka on, että tämä, jolla on tämä sähköposti, on vastannut tuolla tavalla. Ja siinä tapauksessa meidän on pakko olla tämä, että kerää kyselyn vastaukset anonyymisti. Ja tämä nyt riippuu siitä, että mitä me luvataan. Että jos me luvataan, että kysely on anonyymi, niin silloin sen on pakko olla anonyymi. Ja sitten käytännössä myöskin niin, että jos ei puhuta anonymiteetistä mitään, niin olettamus on, että tämä on anonyymi, niin silloinkin on huolehdittava siitä, että tämä on anonyymi tämä kysely. Mutta jos me luvataan, että tämä on anonyymi ja sitten se ei olekaan, unohtuu käydä kruksaamassa tuo, niin sehän on itse asiassa, mä en ole ihan varma, mutta mä luulisin, että se ollaan jo aika lähellä niin kuin rikosta eikä rikettä. Varsinkin jos kyse on arkaluontoisesta kyselystä. Ja ihmiset on huolissaan tästä anonymiteetistä sähköisissä kyselyissä ja eivät suinkaan suotta, koska tämä on jonkun ihmisen sen varassa, että muistetaanko painaa jotain nappia vai ei. Okei,
nyt me on painettu anonyymi, mutta meillä on se yhteystietolomake. Ja mä nyt näytin sen yhteystietolomakkeen lähinnä vaan sen takia, että osaatte sen sinne laittaa. Sitten kolmas vaihe tässä kyselyssä, siis ensimmäinen vaihe oli kyselyn tekeminen, toinen oli tuo muokkausvaihe ja kolmas on sitten tämä kerää vastauksia vaihe, mutta käydäänpäs nyt sitä ennen kuitenkin muokkaamassa myöskin tämän kyselyn ulkoasua. Kyselyssä ainakin pitää olla logo. Logo herättää luottamusta. Valitaan tuolta ulkoasu, kysely, logo, tausta ja koko. Koko yleensä tässä automaattisesti ihan hyvä, mutta sen lisäksi niin täältä pystyy valitsemaan tämän kyselylomakkeen värin ja sitten taustan värin. Mä en nyt näitä rupea säätämään, mutta jokainen voi täältä valita tämän mieleisensä lomakkeen värin ja tästä alapuolelta mieleisensä sen kyselyalueen taustalla olevan värin. Ja niin tosiaan tähän kyselyn kokoon ja asetteluun ei sen enempää tarvitse mennä. Mutta sitten kun on löytänyt sen mieleisensä, niin sen voi tallentaa täältä tallenna kyselyn ulkoasupohjaksi. Eli kun seuraavan kerran kirjautuu tänne, niin sitten se on täällä käytä ulkoasupohjaa. Ja nyt jos mä menen tänne käytä ulkoasupohjaa, niin mähän olen itse tänne laittanut omat pohjat, että tämmöisen HUMAC-pohjan. Ja nyt jos mä katselen sitä tässä HUMAC-pohjassa, niin tänne on siis tallentanut tuon logon ja laittanut tuonne taustaväriksi tuommoisen HUMAC-oranssin ja sitten kuitenkin pitänyt valkoisena tämän itse kyselyn. En mä tiedä, onko tämä hyvä vai huono, mutta en mä nyt tuosta oikein on parempaakaan osaa tehdä. Niin unohtui vielä se, niin näyttää, että miten se logo sinne laitettiin. Eli kyselyn logo ja painetaan tuo käytä kuvaa pankista ja sitten selaa kuvapankkia. Ja sitten painetaan tuo kuva, eli se logohan tallennetaan omalle koneelle ja sitten painetaan tuo kuva ja tuodaan tänne kuvapankkiin. Nyt opiskelijoilla ja muillahan ei näy välttämättä tänne kuvapankkiin tuodut kuvat, ne on joku jotain kaikenlaista tuonut, mutta mä voisin tästä niin kuin suoraan valita tällaisen logon, jos haluaisin tuon kyselyyn, koska joku on sen tänne tuonut, joku muu pääkäyttäjistä. Mutta joo, ja usein sitten, että jos tarvitsee 2 logoa olla, niin sitten varmaan jossain Paint-ohjelmassa käydä ensin yhdistämässä vaikka tilaajan logo ja HUMACin logo vierekkäin, ja sitten se tallennetaan sinne koneelle ja käydään hakemassa tuonne kuvapankkiin ja sitten lisätään tähän kyselyyn. Jees. Ja sitten oli se kolmas ja viimeinen vaihe, oli tämä kerää vastauksia. Ja tässä on tosiaan 3 vaihtoehtoa, on siis sähköpostikysely, julkinen linkki eli nettilinkki ja tekstiviestikysely. Nyt jos mä valitsen tämän julkinen linkki, niin silloin mä vaan painan tätä oranssia nappulaa ja se tekee tämän linkin. Sitä ennen se kuitenkin varoittaa, että nyt jos teet tämän linkin, niin silloin se lukitsee tämän kysymyksen siten, että sinne ei voi enää lisätä uusia kysymyksiä. Sen voi kyllä resetoida myöhemmin, eli tuolta raportointikohdasta voi resetoida tämän kyselyn, mutta silloin aina menettää kaikki ne kyselyt tai ne vastaukset, jotka on jo tullut tänne. Mutta sen voi huoletta resetoida, jos ei ole tullut vielä yhtään vastausta. Sitten vaan tehdä uusi niin kuin nettilinkki. Ja se, mitä se siis muokata voi tämän nettilinkin muodostamisenkin jälkeen, mutta tosiaan kysymyksiä ei voi lisätä eikä poistaa.
Ja nythän se toimisi sitten niin, että kun mulla on se nettilinkki tehtynä, niin sitten jos mä haluaisin lähettää vaikka tietyille ihmisille, joiden sähköpostiosoitteet mä tunnen, niin mä lähetän mun omasta sähköpostista, laitan vastaanottajakenttään ne, kenellä mä haluan lähettää tämän, ja sitten kaikille tulee tämä sama linkki. Ja silloin mä en ikinä tiedä, se on aina anonyymi, koska mä en tiedä, miten kukin on vastannut, ellei siinä ole sitä yhteystietolomaketta. Sitten toinen tapa, mä en nyt tee tätä, se on nyt niin yksinkertainen, että mä vaan tekisin sen linkin tuosta ja lähettäisin. Niin toinen vaihtoehto on sitten sähköpostikysely, jolloin tämä ohjelma itsessään lähettää sen sähköpostin vastaanottajille. Tässä on se hyvä puoli, että voi lähettää myöskin muistutusviestejä. Eli muistutusviesti voi kohdentaa vain niille, jotka eivät ole vielä vastanneet. Se on niin kuin tämän sähköpostikyselyn paras asia. Sitten toisaalta myöskin niin se linkki ei voi levitä ikään kuin vääriin käsiin, koska se jokaiselle ihmiselle tulee mahdollisuus vastata vain yhden kerran tähän kyselyyn. Eikä kukaan pääse manipuloimaan kysymyksiä niin, että vastaa tähän kyselyyn monta kertaa. Käytännössä niin ei tapahdu koskaan, mutta jos haluaa olla varma siitä ja haluaa lähettää muistutusviestejä vain niille, jotka eivät ole vastanneet vielä, niin sitten kannattaa käyttää tätä sähköpostikyselyä. Tietysti siis nettilinkkiä voi levittää myös Facebookin kautta ja niin edelleen tai jossakin verkkosivuilla, mutta silloinhan se on vähän enemmän semmoinen viihdetyyppinen kysymys, koska me ei tiedetä, että ketkä on oikeastaan vastanneet siihen. Eli tutkimuskysymyksissä ei yleensä laiteta tämmöisiä ikään kuin julkisia linkkejä, että vastaa, jos sattuu huvittamaan vastaaminen, vaan se aina kohdennetaan jollekin perusjoukkoon kuuluvalle henkilölle. Perusjoukko on siis se joukko, josta halutaan saada tietoa. Okei, niin tähän laitetaan aina 1 per rivi näitä. Laitan nyt vaikka tuohon oman sähköpostiosoitteeni. näin. Ja sitten painaa Enteria ja seuraava rivi. Tietysti jos kätevää, että nämäkin olisi jossain Excelissä, ettei näitä tarvitse ruveta kirjoittelemaan. Ja live.fi, mä laitan nyt tuohon vaikka privaattisähköpostiosoitteeni myös. Ja sitten oranssilla päästiin aina eteenpäin. Ja sitten tässä täytyy vielä pari asiaa tehdä. Eli ensinnäkin tämä lähettäjän sähköpostiosoite, niin se ei kannata olla tämä messages noreply@webpropol.com, koska ainakin mulla menee suoraan roskapostiin, jos tuosta lähettää. Eli muokataan tätä lähettäjää, eli lähettäjäksi myös oma sähköpostiosoite, eli oma.fi. Ja sitten pitää valita, että kenelle lähetetään. Ja nyt kun tämä on ensimmäinen viesti tai ensimmäinen pyyntö vastata tähän kyselyyn, niin kaikki vastaanottajat. Mutta täältä pystyy sitten valitsemaan, että vastaanottajat, jotka eivät ole vielä vastanneet. Okei, kaikki vastaanottajat ja sitten tarvitaan vielä aihe ja laitetaan nyt vaikka pyyntö vastata kyselyyn. Ja sitten tänne itse tekstikenttään tulee saate. Nyt jos tämä olisi nettilinkki ja mä olisin lähettänyt suoraan sieltä sähköpostista, niin sitten tämä sama saate tulisi sinne sähköpostikenttään. Ja tähän mä en nyt rupea kirjoittaa koko saatetta, mutta mä tässä kerron, että mitä hyvään saatteeseen kuuluu. Eli ensinnäkin, että mitä tutkitaan ja miksi. Ja sitten, että mistä on saatu yhteystieto, eli mitä rekisteriä on käytetty, että tämä sähköpostiosoite on saatu.
tai sitten jos lähetetään mobiilikysely, niin sitä suuremmalla syyllä niin puhelinnumero on saatu. Sitten se tärkeä, onko anonyymi. Se pitää kertoa aina. Ja käytännössä myöskin kertoa niin, että tämä on anonyymi, koska miksipä emme ehkä jossakin työpaikan sisäisessä kyselyssä voisi ajatella niin, että ei ole anonyymi, mutta silloinkin on syytä kertoa, että ei ole anonyymi. Sitten, että mihin mennessä on vastattava. Ja mitäs muuta? No sitten ainakin omat tutkijan yhteystiedot. Eli jos se aihe on sellainen arkaluontoinen, että ei kehtaa laittaa sinne eikä tohdi laittaa omia yhteystietoja, niin sitten tuollaista aihetta ei voi tutkia. Ihan kun mä olisin tuosta nyt jotain unohtanut, mitä tutkitaan ja miksi, mistä on saatu yhteystieto anonyymiin mennessä. No sitten tietysti se, että niin kuin kohtelias, mutta velvoittava pyyntö vastata kyselyyn. Eli siinä on niin kuin tehtävä selväksi, että se on erittäin tärkeää, että vastaa kyselyyn. Ja siinäpä ne nyt sitten kyllä noilla nyt pärjää tuossa saatteessa. Eli saatteeseen tulee loppujen lopuksi aika paljon asioita. Ne voi olla kohtalaisen pitkiäkin ne saatteet, mutta tietysti yritetään sähköisessä kyselyssä myöskin saatteen osalta olla napakoita. Ja sitten viimeinen vaihe, lähetä kysely, ja sieltä se lähti maailmalle kas noin. Ja tästä tulee varmaan joku kuittauskin vielä, että kysely lähetetty 2 vastaanottajalle, eli siinähän oli ne mun molemmat sähköpostiosoitteet. Näin tapahtuu kyselyn lähettäminen, sähköisen kyselyn tekeminen ja lähettäminen WebPropol-ohjelmalla.